Eli tosiaan moi! Tänään mä kuvaan mun päivän. Ja tänään on perjantai 3.5. Ja kello on nyt 8:20 ja mun koulu alkaa 8:20, että mä oon nyt vähän myöhässä. Mutta ei siinä. Mä menen pyörällä niin joo, ja opettajat on monesti myöhässä, niin enköhän mä kerkee, mut joo, nyt mun pitää lähteä. Suomeen saapui ensimmäinen lähetyspiiri. Näkökulmaa semmoista, että mulla tulee jopolat. Koulu loppui ja mä käyn nyt tekemässä kotiin mun repun ja sit mä menen kavereiden kanssa tonne kylälle. No niin, reppu viety ja vaatteet vaihettu. Ja nyt mä oon menossa kaupalle, niin mun kaverit ottaa mua siellä. Eli nauru mulle tuolla matkalla. Miksi? Nyt mä oon menossa kotiin, oli tosi kivaa, mä oltiin 2 tuntia tuolla vähän pelleilemässä ja kaikkea. Niin nyt mä oon menossa kotiin. Ja mun pitää tehdä läksyt ja syödä. Ja sit mä lähden nuopparille eli nuorisotalolle. Siellä on avoimet 6–11, niin mä menen sinne. Nyt mä vielä pakkaan repun, niin sit ei tarvitse viikonloppuna yhtään murehtia koulusta. Kyllä pitää katsoa ruokapäivässä. Joo, mut nyt mä lähden nuopparille. Ja mulla on tällainen asu nytten. Ja onhan tää laukku, koska mä en tarvinnut paljon kamaa. Mut joo. Nyt mä pyöräilen sinne. Tää video on yhtä pyöräilyä koko ajan, mut tällaista mun arki on. Aina perjantai. Ei mun ihan niinku kouluilta oo tällaista, mut joo. Ois voinut mennä uimaan. No ei vaan. Ketäs mummoja tuolla on? Taas täällä. Me ollaan nytten lähdössä kauppaan ja sen jälkeen me mennään uimaan. Mennään sen jälkeen tosiaan uimaan. Ja kyllä se vähän jännittää, koska se on aika kylmää, mutta tehty mikä tehty. Nyt me käytiin siellä kaupassa ja Anni, eli mun kaveri, osti 2 TV-mix lakupussia ja nyt me mennään sinne uimaan ja kello on kohta 10. Ja joo, oh my god. Kato jo. Hei, oona! Joo. Mä vähän jäin kattoo mut tulee sit ehkä jotain videomateriaalia sieltä uimisesta. Ehkä. Me käytiin uimassa ja nyt me ollaan jo täällä ja tässä on mun kaveri Anni. Se on. Niin joo. Tähän tulee nyt video siitä kun me uitiin.
Moi vaan, te ootte siellä ylhäällä ja nyt mä vaihoin äsken yövaatteet ja nyt mä pesen meikit ja hampaat. Valmis naama. Oho. Me ei siis koskaan menty sinne nuopparille, kun me oli niin paljon muita suunnitelmia, mutta mun kaveri tuli meille yöksi nytten ja nyt mä menen nukkuun ja huomenna striiparipäivä. Joten joo, kiitos kun katsoit ja moikka!